X-Delphi on hierarkkinen metodiohjelmisto, jonka ylätaso on tila, englanniksi space. X-Delphi-lisenssillä ostetaan oma tila, jonka alapuolelle saa luoda niin monta projektia, englanniksi project, kuin hallinnoija haluaa. Yhdellä käyttäjällä voi olla kutsuttuna oikeuksia myös muiden hallinnoijien tiloihin. Projekti on toiminnallinen kokonaisuus, jossa on yhteinen käyttäjä eli osallistujakanta, jakamassa yhtä tai useampaa istuntoa, englanniksi session. Delphoi-metodikielellä projekti vastaa asiantuntijoiden muodostamaa paneelia, joka ottaa kantaa eri istunnoissa tai Delphoi-kielellä ilmaistuna kyselyitä. Esimerkkiprojektiksi valitaan kiusaaminen, englanniksi bullying, niminen projekti, jonka kyselyitä jatkossa tarkastellaan. Projekti koostuu neljästä sessiosta eli kyselystä.